Seuraavaksi saamme kuulla erittäin isosta näkökulmasta tämän vuoden tietotekniikkavaikuttaja Joonas Lehtisen Vaatimelta esityksen ja kuulla varmaan terveisiä ja ajatuksia siitä, että miten tätä käyttöliittymä, kilpailukykyä ja kokemustalouden edistämistä pitäisi Suomessakin viedä eteenpäin vielä. Joonas, ole hyvät ja onnittelut vielä vuoden valinnasta. Kiitos. No niin, kiitoksia. Katsotaan, jos mä osaan käyttää tätä. Niin. Ensimmäinen testi aina käyttöliittymissä. Mä ajattelin, että mä juttelen hiukan Selan käyttöliittymistä ja menee niin kuin entistä konkreettisempaan suuntaan. Että jos me lähdettiin tutkimuksesta, niin nyt päädytään sitten niin kuin hyvin lähelle käyttöliittymää. Eli nimi on tosiaan Joonas Lehtinen. Mä oon parikymmentä vuotta tehnyt webin kanssa töitä. Ensin niin kuin koodannut meidän tuotetta tai tuotteen 18 vuotta sitten ja nykyisellään niin 150 hengen tiimi on koittanut poistaa kaikki mun koodirivit sieltä pikkuhiljaa. Se on korjannut sen tuotteen sitten. Asustellut tuolla noin Kalifornian piilaaksossa. Se firma, minkä mä oon tehnyt tässä viime vuodet töitä, on Vaadin. Eli me ollaan nyt oikeastaan alusta asti keskitty auttamaan ohjelmistokehittäjiä tekemään parempia käyttöliittymiä. Semmoisen ajatuksen kanssa, että jos sä teet todella hyvän käyttöliittymän, niin sitten se loppukäyttäjä rakastuu sen käyttöliittymään ja sitten se tavallaan myy itse itsensä. Et me ollaan niinku tavallaan hyvin välillisiä, kun me autetaan sitä kehittäjää tekemään se kehitys helpommaksi, jotta se voi tehdä sen loppukäyttöliittymän helpommaksi, jotta sen käyttäjät menee ja myy sen softan kaikille muille. Ja se, että se on välillistä, niin se tavallaan luo hirveästi kilpailukykyä. Itse tuote on tämmöinen kaksi teknologia-alustaa yhdistävä, eli webin ja Javan yhdistävä ohjelmistokehitysalusta, se on ilmainen, tehdään hassua bisnestä, annetaan tuote ilmaiseksi pois, mutta toisaalta sen löytää luokkaa 150 000 kehittäjä ympäri maailmaa ja ne tekee vaikka mitä sen kanssa. Et meillä on tuhatkunta asiakasta ympäri maailmaa lähtien niin kuin Fortune 100 yhtiöistä ja sitten päätyen niin kuin kaksi miestä ja koira kokoisiin yhtiöihin ja kaikkea siltä väliltä. Tuote itsessään on niin kuin tämmöinen joukko käyttöliittymän komponentteja, niitä voi ottaa nappuloita ja listoja ja gridejä ja näin päin pois ja niistä voi rakentaa sitten mitä vaan. Tyypillisimmin asiakkaat rakentaa joko, niin kuin, joko niiden sisäinen järjestelmän tai SaaS-tuotteen ja enemmän määrin SaaS-tuotteita. Meillä on arvoketju seuraava puhuja sitten ottaa nämä meidän komponentit ja käyttää niitä eteenpäin. Ja loppujen lopuksi niin rakentaa sitten web-käyttöliittymän ohjelmistoja. Mutta se, mistä mä ajattelin puhua, on et mä uskon, että just nyt on alkamassa seuraava vallankumous webissä. Ja mä lasken, että se on vallankumous numero 4. Et mä tiedän, tunnistaakin myös luvun, että onko tää semmonen selvä, mitkä oli kolme edellistä vallankumousta. Eipä tietenkään, kun mä menin keksimään tuossa hetki sitten edelliset. Eli ensimmäinen on totta kai se, että aikanaan 89 webbi keksittiin. Ja sinällään niin kun se, mikä sen, mitä se muutti täysin, oli, että yhtäkkiä sä sait sen selainsovelluksen käyttöön klikkaamalla yhtä linkkiä. Berners-Lee kutsui sitä hypertekstijärjestelmäksi, mutta loppujen lopuksi se niin kun innovaatio, että klikkaat yhden kerran ja sulla on heti käytössä se sovellus. Valtava niin kun etu siihen, että sä otat korpulla ja asentelet sen sun Windows-koneeseen. Että siihen aikaan ollut Windows-koneetakaan. Mutta tavallaan niin kun sen käyttöönoton helppous muuttuu täysin. Seuraava tuli tämmöiseltä kaverilta, joka kutsui esitellessä iPhonea, että tuotteet, silloin Nokia E62, nämä on tämmöisiä, jotka ajaa tätä baby internet sisällään, ja toi eka kertaa mobiiliin web-käyttöliittymät. Ja heti sen jälkeen sen tiimi ylipuhui sen, että tämä on hölmö idea pelkästään niin web-käyttöliittymä mobiilissa, että natiivit on parempia ja siitä syntyisi app-ekosysteemit ja app-ekosysteemit osoitti, että ne on niin kuin pirusti parempi kuin web-käyttöliittymät. Niissä niin kun sä teit natiivi-applikaation, niin sä sait niin kuin radikaalisti paremmin sen käyttäjän haltuun. Et vaikka se kesti vähän aikaa enemmän saada sille käyttäjälle se sovellus, niin sä saat kapturoitua sen käyttäjän huomioon niin paljon, että sit sovelluksia käytetään paljon enemmän kuin sitä web-sovellusta. Tämä oli tavallaan niin kuin takapakki, että tämä on niin kuin devolution webillä, että natiivi tuli ja voitti sen
Ja sen jälkeen tämä samainen kaveri Jobs tuossa 2010 rupesi niin kuin harmistumaan siihen, että webissä Adobe Flash oli melko dominantti teknologia, eli kaikki niin kuin hyvät käyttökokemukset, ne vaati Flashin. Ja Flash-teknologiana oli täysin niin kuin dominantti, mutta se tapettiin oikeastaan niin kuin päivässä sillä, että tämä kirjoitti kirjeen, jossa se julkistettiin Apple web-sivulla tämmöinen Thoughts on Flash. En tiedä, kuinka moni muistaa tuon kirjeen? Yksi. Hyvä kirja, kannattaa käydä katsoa, että se näin tapetaan yksi industrin jättiläinen yhdellä kirjeellä. Jos selitettiin vain yksinkertaisesti, että mitä varten Flash on huono, miksi se syö enemmän akkua, miksi, se niin kuin ei tuli, miksi suljettu teknologia on huonompi kuin avoin teknologia. Ja overnight Flash kuoli. Ja tämä oli tavallaan niin kuin kolmas revoluution alku. Tämän jälkeen niin kuin webin HTML5-standardi ja siihen niin kuin liittyneet standardit, nämä loivat sellaisen teknologian pohjalla, voidaan käytössä rakentaa melkein mitä tahansa. Eli se tavallaan niin kuin lisäsi sen käyttökokemuksen laatu huomattavasti. No natiivi tuli takaisin siinä mielessä, että app-ekosysteemi lähti skaalautumaan ihan loputtomasti. Viime vuonna oli kumulatiivisesti 180 miljardia ladattua applikaatio pelkästään Applen web-kaupasta, jolloin tämä ei ole pelkästään niin kuin enää se hyvä käyttökokemus, vaan myöskin niin kuin jakelukanava. Jos joku sanoo, että tarvitsisi saada taksisovellus kännykkään, niin jokainen osaa mennä sinne App Storeen ja katsoa ja löytää sen sieltä. Et ihmiset niin kuin odottaa, että siellä on, se löytyy sitä kautta. Teesi, mitä mä väitän, ja tämä on mitenkään täysin todistamaton, uskokaa jos uskotte. Mä uskon, että webbi tulee tappamaan lähivuosina kokonaan natiivisovellukset. Ja no, kontekstina business-sovellukset, me tehdään pelkästään business-sovellukset, tuskin vaikuttaa peleihin vastaavasti. Mä en usko, että niin kun muutaman vuoden päästä yksikään järkevä yritys haluaa tehdä enää natiivisovelluksia kännykkään. Kuka uskoo tässä kohtaa? 2, 3. Täytyy tehdä galluppi hetken päästä uudestaan. Kun me ollaan niin tämmöinen webin kanssa tekevä yritys, joka on niin kuin käytännössä me, mitä sanotaan, Better Company, siis niin kuin veikataan koko firma sen eteen, että tämä on totta, niin me jonkin verran tutkitaan, että mitä tapahtuu webissä. Ja tässä on muutama trendi, mihin me uskotaan, että seuraavan 5 vuoden aikaa niin kuin määrittelee se, mitä tapahtuu webissä. Ensimmäinen oli Web Components. Tämän keksi semmoinen kaveri kuin Alex Russell Googlelta. Ja se Alex huomasi, että maailmassa web-sovelluksia tehdään niin kuin koodaten ihan atomisista palasista. Ja vaikka niin kuin maailmalla on maailman sivu tehty valmista käyttöliittymän komponenteista. No mä kuulin taas googlalaisilta, kun siihen maailman aikaan, että näitä puuhalta olisi niin kuin standardia komponenttipohjaisten käyttöliittymän rakentamiseen webissä, olin kauhuissani, että me ollaan tehty vuodesta 2000 käyttöliittymän komponenttipohjaista teknologiaa Turussa. Ja niin kuin, jos Google puhaa tuommoista, niin melkein melko heikosti siinä kilpailussa, että me ei voiteta sitä. Ja, tässä on aikaa nyt joku 5 vuotta. Me käytännössä kirjoittiin meidän tuote kokonaan uusiksi tuon web-komponenttistandardin päälle, joka nykyisellä on toteutettu kaikissa selaimissa. Real-time collaboration, teistä, kuinka moni käyttää Google Docsia? Melkein kaikki. Kuinka moni käyttää sitä niin kollaboratiivisesti, että huomaa, että toinen kirjoittaa vaikka tekstiä samaan aikaan. Tämä on niin kuin tänään ihan pirskatin vaikea toteuttaa, jos lähdet toteuttaa sovellusta, jossa sä koetat saada monen käyttäjän kollaboraatioaikaa web-sovelluksessa. Mä uskon niin voimakkaasti, että tämä on niin hyvä idea, että ihmiset, jotka on niin tottuneet, että on mahdollista tehdä, ne rupeaa vaatimaan toimittajilta, että hei muuten, me halutaan meidän tehtaan layoutin suunnittelujärjestelmä, että tässäkin voitaisiin niin monta suunnittelijaa yhtä aikaa. Ja sitten kun siinä on riittävästi kysyntää, niin sitten erinäköisen teknologian alusta rupeaa toteuttaa, että se on helpompaa ja helpompaa. Deployment-puolella vastaavasti niin helppous, serverless-tekniikat tänään, niin kuin ne on mennyt niin kuin alati pienempään. Ensin oli niin kuin monoliittiset deploymentit, sitten tuli mikroserviset ja sen jälkeen pienenee. Että jos katsotaan jotain Amazon Lambdaa, niin se on saatu niin kuin yhden funktion kokoiseksi se deployment-yksikkö, eikä tarvitse enää välittää siitä, että miltä vaiheessa skaalataan ylöspäin. Ja viimeinen tavallaan mun mielestä, tai melkein viimeinen trendi, mihin uskon kovasti on, että se sovelluskehitys itse asiassa siirtyy webbiin. Et tänään niin kuin ihmiset tykkää käyttää natiivi-ideja
ihan vain sitä syystä, että on tottunut siihen, ne toimii nopeasti. Mutta koska webbi on niin kuin pirskati hyvä, niin alati suurempi määrä rupeaa niin kuin tekemään kehityksen kokonaan webissä. Se on ihan yhtä nopea ja siellä pystyy kollaboraatio tekemään paljon paremmin, eikä tarvitse deployta yhtään mitään niin kuin sun sovelluksia. Aika hyviä ideoita on jo webissä ja se kehittyy paljon. Mutta se, mitä mä uskon, että on niin kuin defining trend ja syy, miksi niin kuin webbi tappaa natiivin, on se niin kuin proxy web applications. Kuinka moni on kuullut tämmöistä? 4. Meillä on kasvava trendi tässä näin. Tämä on Googlen 2015 alun perin koinama termi, tai itse asiassa samassa Alex Russellin vaimo keksi tämän termin. Ja tämä lähti siitä, että kun, jos ottaa esimerkin, että jos mä lähetän niin kun sähköpostia LinkedIn-kutsun sulle, niin se mitä tapahtuu, niin sun taskuun päätyy sähköposti, joka sanoo kling, sä otat kännykän, avaat sähköpostiohjelman, sit siellä näkyy LinkedIniltä sähköposti, jossa on linkki, klikkaat linkki, sä hyppäät LinkedInin sivulle, LinkedInin sivu sanoo, että hei, sun pitäisi ladata tämmönen sovellus, hyppäät sieltä App Storeen, jos sulla ei ole sitä jo ladattuna, App Storeessa, klikkaat install, mahdollisesti painat sun sormenjäljen siihen, että se kestää vähän aikaa, että sen autentikoitus, se latautuu takaisin sun kännykkään, klikkaat sen auki, rekisteröidyt, lokkaat sisään, vaan no, siinä on monta konversiovaihetta. Ja Google tai Android-tiimi huomasi, että tämä on niin kuin melko rasittava ongelma, että joka konversiovaiheessa tippuu yleisö hirveästi välistä pois. Et me voitaisiin tehdä sellainen, käytän sitä webin distribuutiomallia, yksi klikki ja saat suoraan sen sovelluksen käyttöön. Paitsi että se natiivisuus on parempi, niin voitaisiinko me progressiivisesti muuttaa se web-sivu yhtä hyväksi kuin natiivisovellus. Eli tämä on se perusidea, että tavallinen web-sivu progressiivisesti tuodaan ne kaikki natiivisovelluksen ominaisuudet siihen, ja sen jälkeen se on web-distribuutiomalli ja sitten se natiivisovellus yhdistettynä. Sitten taas webin hyvä puoli on se, että sä kirjoitat sen käytännössä kertaalle, se ajautuu serverissä ja sitä voit ajaa sitten niin kuin missä vaan web-selaimessa ja käytännössä niin kuin millä vaan niin kuin laitteella. Tämä lähti leviämään aika nopeasti. Android-tiimi toteutti heti tosi itse asiassa 2016 ekat versiot, 2017 tuotettu Androidissa oli täydellinen toteutus, että Proxy Web Appit toimii yhtä hyvin kuin Native Appit. Ne niin kuin navigoituu samalla tavalla ja loppukäyttäjä ei välttämättä huomaa sitä eroa. Microsoftilla oli semmoinen hassu ongelma, että ne aikaisemmin oli niin kuin dominantti ja alustapeluri, nyt he olivat niin kuin altavastaaja, että heiltä puuttuisi app-ekosysteemi ja ne päätti hypätä täysin mukaan prosessin web-appeihin ja lanseerasi tämän vuoden alkupuolella Windowsista version, jossa prosessin web-appit käyttäytyy kuin natiiviapplikaatiot. Eikä pelkästään näin, vaan myöskin niin kuin Windows Store, niin se sisältää myöskin prosessin web-appeja ilman, että edes sen kehittäjät tietää, että ne on imetty sinne. Ja sä käyttäjänä ette tiedä, että saa sen sitten prosessin web-appin. Se tavallaan se friktio katoisi kokonaan. Ja Apple nyt on semmoinen, että se ei yleensä kerro yhtään mitään, mitä ne tekee, mutta tässä niillä on ollut vaihtoehto, että ne on toteuttanut suurimman osan tarvitustekniikoista nyt sitten iOSiin. Eli meillä on käytössä niin tänä, tai ensi vuonna, meillä on first class support kaikissa major alustoissa prosessin web-appeille. Ja mä uskon, että se ottaa muutaman vuoden, että koska me saadaan nämä edut yhtä aikaa webistä ja siis niin natiivisuudesta, niin ei oikeastaan kannata kehittää enää niitä natiivisovelluksia. Ja me katsotaan, mikä on Microsoftin näkemys, mitä tämä tuo featureita. Ne tykkää listata hirveästi featureita enemmän kuin nyt oikeastaan onkaan. Niin okei, okay, progressiivisuus, saa web-sivun progressiivisuus muuttuu natiivin kaltaiseksi. Saa natiivin kaltaisen niin kuin, experience, että sä navigoit sun käyttöjärjestelmässä käyttöjärjestelmän tavoin, vaihdat applikaatioiden välillä. Se on linkattavissa, se toimii tosi nopeeta, se ladattu etukäteen, sä pystyt avaamaan se offlineissa. Eli tavallaan saat kaiken mitä, niin kuin sä odotat natiivisovellukselta. Jos sä lähdet vertaamaan rinnakkain tavallista web-applikaatiota, niin okei, se toimii desktopissa, se toimii mobiilissa. Se asentuu tavallaan niin kuin ilman mitään efforttia. Mutta sitten puuttuu, niin kuin, se kestää jonkin aikaa startata, varsinkin nykyään web-sovellukset alkaa olla suurempia ja suurempia. Se ei toimi offlineissa, sä et välttämättä saa kiinni kaikkia rautaominaisuuksia, mitä sä haluaisit laitteesta. Sitten taas niin kuin natiivi mobiiliappi, niin sä saat niin kuin monta juttua, mitä puuttuu webistä. Ja proxy web app on käytössä näiden niin kuin kombinaatio. Eli jos sä tänään, niin kuin, tai
eilen ehkä, jossa eilen pohdit, että kumpi sun pitäisi näistä toteuttaa, jos tämä ei ollut vaihtoehto, niin yleensä päädyt toteuttaa molemmat. Sä toteutat ensin niin kuin web-sovelluksen, toteutat sen jälkeen iOS-sovelluksen ja sitten Android-sovelluksen. Eli se on käytössä 3 codebasea, kun sä toteutat ja ylläpidät, joka maksaa yleensä 3 kertaa enemmän kuin sä haluaisit. Ja yleensä käy vielä sellatti, että sulla on 3 tiimiä, jotka koetat epätoisesti synkronaa, että voisiko toteuttaa samat ominaisuudet yhtä aikaa, ja sitten joku tiimi innovoi jonkun toisen jutun, ja toinen tiimi on toista mieltä, ja sulla on hirveä friktio vielä siinä kehityksessä. Se, mitä PV-alla, niin sä toteutat yhteen kertaan sen, ja sä saat natiivi paremman installaatiokokemuksen ja natiivin kaltaisen käyttökokemuksen. No mitä tarkoittaa niin kilpailuetun näkökulmasta, että jos me otetaan niin esimerkki Pinterestin proxy web-applikaatio. Sä menet niin web-pisalamalla täynnä Android-puhelin Pinterestin sivuille, niin Pinterest kysyy, haluatko sä lisätä tämän sovelluksen sun homescreenillä. Eli se, ennen kuin sä edes ehdit kysymään siltä, että haluaisin mä asentaa sitä, niin kysyt, että voin mä asentaa. Add, sen jälkeen se on siinä sun näytöllä. Ja sen jälkeen se toimii ihan niin kuin tavallinen sovellus. Sä avaat sen sit näytöltä, tai siis niin kuin homescreeniltä. Ja siinä sä et niin kuin käyttäjänä huomaa, mitä ero tavalliseen niin kuin natiivisovellukseen. Se, missä se niin kuin muuttuu ihmeellisen bisneksen näkökantista, että jos sä vertaat web-sivuun, tai Pinterestin vertaisen web-sivuun, ne on, se engagement, miten ne saa tämän kautta, on niin kuin hirveästi suurempi kuin tavallinen web-sivu. Ne saa niin kuin ihmiset, 40% ihmisistä käyttää yli 5 minuuttia, tai 40% enemmän ihmisistä käyttää yli 5 minuuttia sovelluksessa verrattuna web-sivuun. Sieltä tulee 50% enemmän click-throughta, se engagement on 60% suurempi, eli se tavallaan saa ihmiset käyttämään enemmän sitä verrattuna tavallista web-sivua. Mielenkiintoista on se, että se itse asiassa oli, kun verrataan niiden natiivisovellukseen, niin sielläkin mittareilla hiukan parempi kuin natiivisovellus. Nämä luvut on niin pieniä, että se on niin kuin around the same, niin voi ajatella, että se on niin kuin yhtä hyvä engagement kuin natiivisovellukselta, niin kuin, mutta merkittävästi helpompi distribuutiomalli. Lähetät vaan linkin, ja saat käyttää sitä. Mutta Pinterest nyt ei tee rahaa hirveästi tuossa suoraan, että se on niin kuin, jos ajatellaan rahan kautta, niin tuommoinen kuin Alibaba.com, ne tekee rahaa ihan hirveästi myymällä kaikkea webissä. Ja ne toteutti kanssa proxy web-applikaatio, ne vertaisi sitä heidän web-saittiin. Ja ne sai 76% suuremman konversion. Eli 76% enemmän rahaa rupesi siirtymään ihan vaan sillä, että ne toteutti web-appista proxy web-app-version. Eli tavallaan pieni tekninen muutos ja 76% enemmän liikevaihtoa siitä saitilta. Eli itse asiassa teki 2 eri saittia, niillä on tämmöinen kuin AliExpress-saitti, periaatteessa niin kuin sama tulos, tässä nyt oikeastaan tuplautus toi. Tai intialainen Flipkart kauppapaikka, siellä niin kuin, mielenkiintoista, että Intiassa niin kuin, yhteydet on edelleen melko heikot, niin se lisäsi vielä enemmän konversiota 2G-verkoissa, koska nämä käynnistyy nopeammin. Twitter. Sinällään mielenkiintoinen sovellus, että tämä on niin kuin hirveän korkean profiilinen sovellus, tämä on Twitterin PVA-versio, ja verrattuna mobiilisaitti, mikä ne oli aikaisemmin, ne sai ihmiset käyttää sitä niin paljon enemmän, että lähettää melkein tuplamäärän twiittejä sillä saitilla. Ja jos jännä oli Twitterillä se, että nämä oli ensimmäinen liikko, joka rupesi toteuttaa desktop-versiota tästä PVA-sovelluksesta. Tämä on ihan tarkkaan sama codebase, että ne on tullut mun Macillä, ja se, miten tämä käyttäytyy nyt desktopilla, saa ihan sama App Switcher kuin kaikkien muiden applikaatioiden välillä. Mutta täällä itse asiassa takana on Chrome. Et jos tänään lataatte Macillä Chromein ja menette vaihtamaan pari flaggia sieltä sisältä, tämä ei ole vielä defaulttina päällä, niin sen jälkeen se kysyy, tai sä voit menusta valita, että install, ja se installoi sen niin kuin sovellukseksi sun desktopille. Ja se oli niin voimakas, että Twitter teki päätöksen lopettaa desktop-sovellusten kehityksen kokonaan. Ne lopetti Windows-versio, lopetti Mac-versio, ne tappoi ne kokonaan. Ja ne lähti tekemään päätöksen sen perusteella, että proxy web-appit on niin kuin tulevaisuutta. Ne ei ole vielä uskaltu tappaa niitä mobiiliversioita, mutta katsotaan, koska ne uskaltaa tehdä sen. No niin kuin Windowsin puolelta sama applikaatio, niin voit mennä Windows Storeen, ladata Twitter. Täällä ei lue missään, että on proxy web-applikaatio. Klikkaa tuosta Launch. Ja se käynnistyy ja toimii sit Windowsissa desktopilla tämän kaltaisesti. Eli tällä niin käyttäjä ei enää tiedä, millä se on tehty, mutta näin niin sä sovelluskehittäjänä, niin sun on tarvittanut kehittää se vaan kertaalleen.
miksi olet itse teki samalla niin kuin mielenkiintoisen mikrosomaisen liikkeen, ja ne avasi proxy web-applikaatoille natiivi API sinne taustalle. Eli sä voit web-kehittäjänä hakea Windows-objektin, ja sä saat accessin kaikkiin Windows-apeihin sitä kautta. Joka on tietysti ajattelee kehittäjänä tosi kiva juttu, että mä voin tehdä kaikki mahdolliset asiat, mitä Windows siis muutenkin. Ja Microsoftin kannalta tosi kiva juttu, kun sä menet käyttää ne Windowsin natiivi-apeja sieltä taustalta, niin se, ne apithan ei sit toimi enää missään muussa kuin Windows-platformissa. Sitten voi sitten pohtia, onko tämä hyvä vai huono juttu, mutta antaa mielenkiintoisia asioita. Tinder esimerkkinä, nämä toteutti myös PVAan. Ja se, mikä tässä oli mielenkiintoista, oli vertailu tässä samassa sovelluksessa Android- ja PVA-versiossa. Android-versio, kun lataat App Storesta, niin se on 30 megaa, PVA-versio 3 megaa. Että tämä kuvastaa sitä niin kun, ensimmäisen latauksen payloadia myöskin aika paljon, ja siinä on drastinen ero. Se, mitä ne tarvitsee toteuttaa PVA-sovelluksen, jos sulla on tänään jo web-sovellus, niin se on itse asiassa aika vähän. Ensin tarvitsee olla HTTPS päällä, eli deployat sen niin, että se on niin kun, kryptoitu yhteyden päällä, ei tarvitse toteuttaa yhtään mitään. Seuraavaksi tarvitsee toteuttaa Web App Manifest. Tämä on JSON-tiedosto, jossa käytännössä kuvataan, mikä applikaation nimi, mistä löytyy sen ikoni ja muutama muu tämmöinen niin kuin yksinkertainen asiat. Käytännössä meet ja kuttaan pasteet sen verkosta, sen tiedosta ja muuttaneet sen paikalleensa. Melko pieni edelleen. Ja kolmas on tämmöinen taustalla kuin Service Worker. On kukaan kuullut semmoisesta? On, muutama. Eli tämä on semmoinen API web-selaimissa, jossa voit rekisteröidä, että sen sijaan, kun web-selaimissa hakee jonkun resurssin verkosta, niin sä saat kutsun itsellesi ja voit palauttaa sun kakhesta jotain tai jostain muualta, mitä sä haluatkaan siihen generoida. Jotta se muuttuisi proxy web-applikaatioksi, sun täytyy toteuttaa Service Worker, mutta se toteutus saa nolla riviä pitkät, kunhan se on siellä se klassifioinen proxy web-appiksi. Mutta tämä mahdollistaa sen, että sä saat offline-tuoseen web-sovellukseen toteutettu. Mutta teet nämä kolme juttua, niin sitten sulla on proxy web-applikaatio. Se ei ole hirveän mutkikasta. Toki se, että kuin paljon, kuin progressiivinen se on, niin siihen löytyy aika hyvä testi Googlelta nimeltä Lighthouse. Tämä on nykyään sisäänrakennettu myöskin Chromen developer toolseihin. Ja täältä voit ottaa minkä vain web-saitoja koittaa, että kuinka progressiivinen se on. Se antaa scoren, ei pelkästään siitä, että kuinka hyvä se on PVA-mielessä, mutta myöskin performance, että kuinka kauan kestää, että ekan kertaa ruudulle jotain ja kuinka kauan kestää, että se on interaktiivinen ja näin päin pois. Et jos teette web-kehitystä, niin erittäin hyvä työkalu käyttää. Jotta tästä oppisi jotain, tai mistä tässä löytää lisää tietoa, niin me huomattiin, että verkossa ei ole hirveän hyvää kokoelmaa niin kuin proxy web-applikaatioista tietoa, niin me kasattiin vaadi.comiin tuommoinen handbookki, ihan ilman ihan web-saitti. Voi mennä vaadi.com kautta PVA, ja sieltä löytyy niin kuin kokoelma, miten pääsee liikkeelle eri teknologioille, miten ne teknologiat toimii. Tämmöinen. Mä uskon, että tämän myötä tulee seuraava webin revoluutio, jossa webbi tappaa natiivisovellukset. Mä tiedän, viimeksi en usko, niin kun, oliko se kaksi ihmistä tuossa alussa, niin usko nyt joku useampi. No niin, nyt on kolme. Oli hiukan enemmän. All right. Tämmöinen asia. Kiitoksia. Sieltä takalta otetaan ensimmäiseksi. Niin. Hei, Jukka Ahonen. Kun natiivisovelluksissa ja web-sovelluksissa on tämmöisiä tyypillisiä niin kuin kehyksiä, frameworkkeja ja muuta vastaavaa, on Reactia ja React Native ja tällaista, niin voisitko mainita jotain tavallisimpia tällä hetkellä käyttyjä niin progressiivisia web app niin kuin frameworkkeja tai jotain vastaavanlaisia teknologioita? React toimii ihan hyvin. Esimerkiksi, että useimman web frameworkit on tuonut proxy web app tuen sinne mukaan. Muun muassa React ja Vaadin tietysti, että Vaadin itse asiassa se tuen toteutus on niinkin yksinkertaisesti, että Vaadin sulla kirjoitat sinne yhden annotaation, kirjoitat at
TWA sinne sovelluksen alkuun, niin se muuttaa koko sovelluksen automaattisesti proxy web appiksi. Ja sama, jos Reactilla initialoit uuden sovelluksen, niin muistaakseni uusimman versiossa initialoi sen PWA-tuen kanssa. Aha, kiitos. Täällä oli toinen kysymys vielä. Okei. Kun menin tuollaisen vahvikka-edityksen, niin tuntui niin vahvikkaasti menevän nuo asiat, että rupesin miettimään sitä tietoturvajuttuja. Eli lisääkö tämä niitä uhkia, vähentääkö tämä uhkia, kun minä kuulin, että web-appi on menee sinne rautatasollekin sorkkimaan ja niin edespäin. Eli onko tämä teknologia sillä tavalla, että se estää näitä uusia uhkia syntymässä, vai lisääkö se itse asiassa kasaan uusia vielä sitten, joista kuulemme muutaman vuoden päästä? Se on itse asiassa, kun käyttäähän täysin webin tietoturvamallia, että se on tavallinen web-sivu. Se, mitä siinä, niin kun, siellä on niin kun oikeastaan kolme tietoturvatapaa, että jos sä ajat suoraan se web-sivu, niin se on niin kun mikä vaan muukin web-sivu, samat uhat ja samat rajoitteet. Kun sä klikkaat add ja lisät sen sun työpöydälle, niin sä annat siinä samalla hiukan lisää valtaa sille sovellukselle. Ja se lisävalta on se, että sä suostut selkeän vastaanottaa push-notifikaatioita ja sä saat hiukan enemmän storage spacea käyttöön. Mutta se on edelleenkin webin tietoturvamallissa on hyvin isoloitu sun koko kokonaisuudesta. Se, missä se muuttuu, on oikeastaan ainoastaan Microsoftin tapauksessa. Microsoftin toi App Store-installaatio, niin se hyppää tavallaan niin kuin Microsoftin applikaatioiden tietoturvamalliin siinä samalla. Eli silloin se antaa niin kuin pääsyn sinne Windows-apeihin siinä samalla. Toisaalta käyttäjä niin kuin kokee myöskin, että se on natiivisovellus, että se on vaan kirjoitettu sitten web-tekniikoilla. Jos ei tule, minulla olisi yksi kysymys oikeastaan, että mitä jos joku haluaa siirtyä Reactista teidän frameworkiin, niin mitä siellä pitää tehdä? Tervetuloa. Itse asiassa niin kun, se, mitä mä tuossa alussa en maininnut, mä vaadin alusta, se sisältää sekä komponentteja että frameworkin. Ne komponentit, ne toimii Reactissa. Yksinkertaisesti tapa on, että jos sulla on React-sovellus tänään, niin nappaa se, muuten vaadin komponentit, rupea käyttämään niitä. Ja tää on se tyypillisin tapa, millä me aloittaa käytön, niin ottaa niin kun hyviä ilmaisia komponentteja ja käyttää vaan muutamaa. Jos sulla on Java-kehitystiimi, että sä haluat käyttää Javaa sun kehityksessä, niin meillä on semmoinen framework kuin Vaadin Flow, joka mahdollistaa, että voit kirjoittaa Javalla web-sovelluksen. Ja parasta voi ottaa käyttöön vaadin.com ja klikkaat sieltä niin kun tutorialina käyntiin, niin siitä pääsee oppimaan uutta. Onko vielä muita kysymyksiä? Jos ei ole, niin annetaan isot uploadit vuoden 2018 tietotekniikan vaikuttaja Joonas Lehtiselle. Kiitos, Joonas. Kiitos.